Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Tästähän mahtuuko tuolta? Ei, katsotaan tuolla. Kaiffarilla tuo luukku auki. Se vetää sen sisäistä. Kiitos. No niin, siihen kannattaa jäädä sekoille. Lapset alle ja mitä näitä on? Jaha, täällä on jono, kun bullenikin on tossa. Heippa hei, Camperstop Torbole. Ihan kätevä kämppäri niinku kaikilla palveluilla tähän Torbolen kylään. Että. Joo, ja tässä oli hyvä. Tässä on siis 2 aikuista, ei koiraa, sähköpaikka, vedet, kaikki huollot ja muut, niin 35 € yksi yö. Ja sitten vielä se, että semmoinen pitää huomioida, kun tästä lähtee, että sulla on 20 minuuttia, maksamisen jälkeen sulla on 20 minuuttia aikaa poistua tästä portista tai portti ei aukee enää sitten. Ja nämä on aika tiukkoja paikkoja täällä. Mut kyllä tämmöisellä 9-metrisellä vielä tänne mahtuu, mutta en paljon pidemmällä enää tänne tulisi. Hyvä aika poistua, kun vettä sataa. Niin, nyt alkoi sitten ropsaa vettä, että nyt saa vähän uudelleen laskettaa. Mikä takia se menee tonne? En tiedä. No, ei minäkään tiedä. 120 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Tähän reittiin on jo mennyt. No ne kääntyy oikealle. Joo, niin mekin käännytään. Tää käskee vasemmalle. Sen takia mä mietin, kun se A22 meni tossa. Niin. Mutta hyvä aika lähteä Torbolesta pois. Eilen oli hieno aurinkoinen keli. Ja nyt on tämmönen, siis lämmintähän on edelleenkin. Mutta tulee tämmösiä kuuroja näkyy, sadekuuroja, se on tämän päivän niinku juttu. No niin. Seuraavasta päästä. Tässä oli se pizzeria, missä me käytiin. Erittäin hyvä pizza, suositeltava paikka. Mikä NG? Joo. No sielläkin mainostaa, että 250 metrin jälkeen. no se on ehkä aika kovasti sanottu, että ehkä maailman paras pizzeria, mutta hyvä pizza oli kyllä, että uunissa paistovat ja rapeat reunat, rapea pohja ja aivan toista luokkaa kuin se venetsialainen yritys. Just. No, onko täällä joku semmonen, että kierrä maksulliset tiet?
Ei. Mitäs? Joo, he yrittää kovasti heittää vaan eri reittiä. En tiedä, täytyy ottaa katsoa. Hyvät maisemat. Upeat maisemat. Kyllä. Kuuleeko myllen? Meillä nimittäin käski lähtee Uukkariin tästä ja mennä takaisin. On nimittäin hienoa maisemaa. Kyllä ymmärrän, miksi sä olet vaihtanut tähän joku lyhyt. Mä löysin sen täältä. Pitääkö se olla niinku nopea? Se oli sen takia, mä laitoin sen lyhyttä. Päästiin sen Tardaleikin rautatien ajoon.
Nyt katsotaan miten menee. Täällä on palvelu, mutta kortti taitaa olla tuossa seinässä. Katsotaan tois edellinen maksaa kortilla. Ei maksanutkaan kuin rahalla. Joo, katsotaan miten menee. Meillä on kyllä rahaakin, että mutta Niin. kortilla mieluummin. Tällä kertaa rahaa. Joo. Me nostettiin Vyrkka. Joo. Tehtiin erilaiset kuin aikaisemmin. Täällä on kylmän tuntunen nyt. Toi huutaa tossa ihan täysin. 21 astetta ulkona, hei. Se on kylmä. Saa laittaa toppahousuja taas jalkaan. Joo, näin on. Tottunut jo 37. Kyllä. Buongiorno. Classe B? Camper? Perché classe 3? Sì, perché hai 1, 2 e 3. Ah, ok, ok. Un momento. Ok, Sitten kuitti. ricetta. Grazie. 3 akselia, niin sen takia meni 3 B plus. Joo, kyllä ne lukee ne kapselit kuin akselit. Niin. Piti oikein kysyä, että minkä takia mennään kolmosluokassa, mutta mentiin sen takia, kun 3 akselia, niin ei menty tavallisella matkailuautohinnalla B-klassilla, eli jonkun verran maksettiin Pari euroa enemmän. euroa enemmän, joo. Ja se oli, oliko se 15 eikä? Joo, tai sellaista. Joo. Niin tämmöstä. Sitten jos lähtee tonne Brennero, Mihin sitä nyt lähdetään? tonne Brennerin solaa kohti. Sinnehän me lähdetään. Onne. Sinne me lähdetään. Tossa on vielä, tossa on rekla. Tonne. Laskeminen. Me ei olla rekka. Me ei olla rekka, kun täällä vaan korkeus riittää. Tässä pitää tankatakin. 2069. Uhu. So, sitten arrivederci Italia und willkommen Österreich. Jeppulis, kuules aika makeen näköistä Brennero Sola tai Brenner. Riippuu onko saksaksi vai italiaksi. Joo, ja mä kävin ostamassa vinjettiin lisää, tai tohon boksiin lisää kilometrejä, eli pistin lisää rahaa sinne, ja mulla oli siellä 47 euroa, ja se sanoi, että sillä ei pääse Innsbruckin kautta niin kuin Münchenin suuntaan menevällä reitillä, niin sillä ei pääse. Ja piti laittaa lisää 107 euroa, mikä oli varmaan joku minimi. Ja sitten se sanoi vaan, että mä saan takaisin sitten loppupäässä ennen rajaa tai jossain siellä. Mä sain tommosen osoitelappusen, missä on 3 eri kohtaa, mistä voi hakea rahansa pois. Nonne. Niin täytyisi käydä siellä sitten hakea loput rahat pois ja luovuttaa boksi. Ei. Mutta on tää mielenkiintoista. Oh. Mut maisemat on hienoja, hei. Siis ei voi muuta kuin ihailla. Et kyllä tää sillain on terapeuttista ajella täällä. Nää on niin upeat nää maisemat. Oh. Otetaan vähän tosta sivuikkuna auki. Tonnekin päin. Nonni. Semmoinen. Heitti tämmösen vuoristosateen tähän nyt sitten. Vuoristosade. Mikä ihme on?
vuoristosade? Vuoristosade on sellainen sade, joka sataa vuoristossa. Okei. Joo, se on vuoristosade. Joo, selvä. Joo, Tää on sitten sellainen vuoristosade. kyllä. Se on aina tässä vuoristossa se sataa. Se Joo, vuoristosade. kyllä. Se kertyy, kato, kasaantuu tänne vuoriin. Joo. Aika hyvin korvat paukkuu kyllä taas. Vedetään nyt taas vähän alamäkeä, mutta... Nyt ei ne maisemat ei enää oikein näy. No ei näy, että nyt meni. Onneksi Se oli kato hävisi tuohon vuoristosateeseen. onneksi oli tuo alkupätkä silleen Kyllä. hyvä ja makeen näköistä. Kyllä. Mut me ollaan siis Aika tosiaan hyvin on kertynyt vettäkin tänne. Itävallan puolella. Kyllä. Ja Innsbruckia kohti ollaan menossa, siitä sitten Kohti. Müncheniä kohti. Niin ja vähän ennen Nürnbergiin niin pitäisi olla sitten semmonen kämppäri jossain. Joo, Joo. johon me ollaan nyt menossa sitten. Täh? Et johon me ollaan sitten menossa. Niin ollaan sinne menossa. Ei. Joo. Ja meidän Bubi Bullen meni jo tonne jonnekin Joo. eteen, se katosi. Me vetin rohkeasti tosta kapelkaistalta, että tossa oli tietyömaa kohtaa, niin me ei oikein voitu vetää siitä. Mutta ei se mitään. Ne menee ensin ottaa paikat sinne ja No mä luulen, että me saadaan ne tossa matkan varrella kiinni kyllä. vaikka ne saa ajaa kovempaa täällä kuin me. No joo, mutta kun toi Tumppi jo tossa yhdessä vaiheessa sanoi, että hänelle riittäisi vähän hidaisempikin vauhti tuolla, kun mentiin noita vuoristoa. Okei, no niin. Selvä. Ja tää sadehan nyt on muutenkin tämmönen, ei tässä voi ajaa. No ei tässä nyt viitti luukuttaa muutenkaan, että kyllä täällä on sen verran paljon noita lätäkköjä ja muuta. Ja liikenne on mikä on tässä, me mennään liikenteen mukaan. Joo, tossa niin oli tämmönen kontrolli, siinä oli kuorma-auton kuva ja 3,5 tonnia ja kaikki niinku oikealle, että ei saa ajaa suoraan. Mutta olin jo menossa sinne, mutta sitten totesin, että koska siinä oli kuorma-auton kuva ja 3,5 tonnia, ei koske meitä, me ei ole kuorma-auto, me ollaan henkilöauto. Joten ajettiin siitä suoraan ja itse asiassa kun kattelin tonne, niin sitä aluetta, niin siellä ei ollut kyllä mitään muuta kuin rekkoja. Mutta eli ei sillä tavalla koskenut kyllä meitä. Siinä jos siinä olisi ollut 3,5 tonnia pelkästään, niin sitten olisin tulkinut toisella tavalla. Ei ainakaan kukaan vielä lähtenyt perään. Et silleen. Toki ei meillä ole mitään vaaraa näiden painojenkaan tällä vehkeellä nyt muutenkaan. Tää on punnittu ja hyvin olisi varaa, mutta joo. Se oli semmonen, että se oli rekkakontrolli kyllä ihan täysin. Niin, lähestytään tässä pikkuhiljaa Saksan rajaa ja ilmeisesti jonkunlainen stau tai jono on, koska tuossa oli kyltit varoitteli. Maisemat on ollut kyllä hienoja, sääli tietenkin, että vettä on satanut ja pilvet on noin alhaalla, niin ihan kaikki huiput ei ole sitten tässä niinku näkynyt. Mutta tällaista matkustaminen välillä on, että se aurinko ei ihan joka päivä paista välttämättä. Lämpötila on niinku pudonnut 17 ja nyt aletaan sitten olekin näköjään täällä stau-paikoilla. Että voi olla aika moni, tai tossa oltiin tossa tämmöisessä yhdessä kaupassa ja tässä rajalla, niin, tai se oli Italian ja Itävallan raja, niin vitsit oli kylmää. Et siinä niinku joutui laittaa hupparia ja päälle, että Paljon se nyt tuntui on lämpö? hurjalta. No täällä on 17, että miettii, että 20 astetta kylmempää kuin mitä parhaillaan oli. Niin Oho. on se aikamoista. Joo, tossahan oli heti Saksan puolella punnitus homma. Kaikki yli 2,8 tonnia niin ohjattiin. Mut sitten katteli vaan, että
ei ottaneet meitä siihen, eikä ne ottanut tumppia Nanneekaan sinne, että näköjään, mutta painokontrollit oli nyt sekä Itävallan puolella, mutta ehkä ne oli enemmän noille raskaalle liikenteelle kuitenkin. Tai sitten niillä oli just nyt täyttä, että ne ei vaan ottanut meitä, mutta siitä mentiin läpi tällä kertaa. Ei ollut oikeastaan yhtään huolissaan olokaan, koska... Eipä meillä pitänyt mitään ollakaan. Ei, koska me ollaan punnattu tää auto, niin pitäisi olla kaikki järjestyksessä. Nyt seuraavaksi me etsitään sitä paikkaa, mihin me voidaan palauttaa toi Joo, mutta toistaiseksi tää on boksi. Niin, mites muuten me voidaan olla mukaan Saksan puolella vielä? Tuossa menee raja tuossa vieressä. No se menee raja vieressä, Joessa. mutta me ollaan vielä Itävallan puolella kyllä. Ollaanko? No, koska tässä on, katsotaan. Ei muuten piipannut enää. Ei. Jaa, Ei me olla Itävallan. Tai siis tossa menee raja vieressä. mikähän toisi? En mä tiedä. Oli vaan peruskamerat En sitten tiedä, Saksan puolella. mutta kyllä me ollaan siis Saksan Okei. puolella nyt. No nyt meidän pitää löytää vaan toi, minne me palautetaan. Jep, mulla on Laitetaan täällä joku hei. tämmönen lista näistä jutuista, mutta Joo, katsotaan miten koitetaan käy. löytää. Jep. Loppujen lopuksi aika vähillä ruuhkilla ja tämmöisellä saksalaistain staugefaarteilla ollaan pärjätty, mutta kyllä se nyt on näin, että nyt on yksi tämmönen ruuhka nenä edessä, että On se tuonne toiseen suuntaankin. on molempiin suuntiin tässä, mutta kyllä tämä nyt toistaiseksi liikkuu, ettei tämä nyt ihan täystauo, että sitten ollaan seisomassa, mutta katsotaan nyt miten tässä käy. Meidän pitäisi nyt sitten tosiaan metsästää se seuraavaksi tuon Go-boxin palautuspaikka. Sinne on 11 kilsaa. Joo, Sitten nähdään miten käy. kyllä. Mutta hei, keli on kirkastunut, aurinko melkein paistaa. No kyllä se vähän oikeastaan paistaakin. Mulla on jo aurinkolasit päässä. Niin ja laskettiin vähän lippaakin tuohon alas. Mikäs tässä nyt on? Ei ole mitään hätää. Ei. Joo, nyt Tumppi ja Nannekin pääsee vähän maistamaan fallien matkaa. Lähettiin tosiaan sieltä Gardalta ja sitten meille ei kellekään tullut mieleen, että silloin, että ai niin, että nyt tänäänhän on perjantai ja viikonlopuksi muuten ihan muutama muukin saksalainen on lähdössä kans viettää viikonloppuun ja kämppärit on aika suosittuja ja kohtuullisen täysiä. No nyt soitettiin yhteen semmonen kuin Camping Erlenseen. Katsotaan kuin käy. Me ei saatu, meillä on sen verran isot vehkeet nämä autot, että ei päästä sinne sisälle, mutta niiden siinä edessä on tämmönen one night stopoveri, niin katsotaan jos päästä siihen. Tilanne on nimittäin semmonen, että me nyt mennään siihen, että varmistetaan, että meillä on joku paikka ja sitten aletaan soittelemaan siitä vielä ehkä eteenpäin, mutta katsotaan. Tässä pitäisi olla semmonen puolisen tuntia karkeasti sinne. Aurinko paistaa, 25 astetta lämmintä, niin eihän tässä sinänsä mitään hätää ole. Ja jos mä luin arvosteluja oikein, niin tässä kämppärillä pitäisi olla ihan hyvä ravintola, missä saa paikallista ruokaa, niin mä luulen, että kun me paikan päälle päästään, niin meillä voi asiat olla ihan mukavastikin. Kolmensadan metrin jälkeen aja liikenneympyrään ja poistu toisesta liittymästä. Vähän lippaa, kun se on niin hemmetin. Onks mikkejä päällä? Mulla on päällä, jos se on. Hauskan näköinen Hotel Ratskeller. Mennään tähän. Niin, Tähän voi vetää joku. kauniin näköinen. Joo. No, okei. Nyt on nää äiti juniorinsa kanssa nyt vähän pikkusen vaarallisella reitillä. No niin, sopivasti tuli toi. Päästiin vähän mäkeä vetää ylöspäin. No niin. Aja liikenneympyrään ja poistu toisesta liittymästä.
Vähän liian pieni. Toinen liittymä on täällä. Tästä. Hieno kaupunki täältä. Joo, nättejä koristuksia tässäkin talossa.